No niin, seuraavana on kalapihvit vuorossa. Eli ihan fileroitu hauki, joka on sitten käytetty lihamyllyn läpi. Lihamylly on siinä jo lepotilassa. Kalapihvit on tehty, laitettu kananmunaa, korppujauhoa, vähän se suolaa, sitruunapippuria ja paprikajauhetta. Kalapihviä käännellään koko ajan ja katsotaan, kun sopiva kypsyys on saavutettu. Käytän itse mietoa lämpöä, että pihvit eivät palaa ihan karrelle. Hauki kannattaa kypsyttää huolella, ettei tule muita onkkilmia. Kypsää haukea voi syödä hyvin paljon.